Raatana Mattia on monta vuotta syytetty. Se itsestään kun on kätkitty metällä, niin miehet samalla lailla. No, seutukunnalla on ollut, ei mulle ole puhelinkilausta eikä ole puhuttu mitään. No, jaahan passit ja haetaan mettään. Eihän tuo minun kivääni. Sitten kun lähdetään sitä pois, ajattelen, että ei. Määntä eteenpäin. Se on kaiken kylmimpään paikkaan, missä tuo. Tornia, no siihen ei ole kylmä paikka perä. Sieltä se tärjää. Sinne olisi mennyt hyvä ympäri, niin. On, mutta minä lähtisin ajamaan sitä Rekan tien suusta pitkittäin sitä autoa. No me sitten mä olisin lähtenyt ensin siitä, mistä mä alun perinteisesti on lähtenyt, että pitää tullutetaan nyt tätä tienvartta, Rantulahden tienvartta ensistä ja sitten se siinä kerran on sitten pyörähtää sinne Rekan-tie. Joo, no niin se oikeastaan paras onkin, koska niin justiinsa. Sieltä allalta lähtee sen, joo. Sieltä lähtee. Voivun siellä missä on lovi, niin siihen torniin. Hiekkahaavalta tänne päin, niin se tarkoittaa kumpaan se muuttaa niinkö? Tänne päin. Siis tänne Järkälle päin. Joo. Justiin. Elikkä sitten jos ote Hiekkahaavalta tuonne päin. Se ensimmäinen. Se on mutkalla. Joo. Vieläkö on miehiä? Siellä pukko. Matti on pelissä. Minä jäät ensin ja minä tuun seuraamaan. No sitä lenkkiä kun ajetaan, niin sitten... ajetaan, niin siinä tonnissa on mitään tekemistä. Missä? Siinä seuraavassa. Eikö se Raavion Matti on vuokrannut Mitä? Pyrinnöltä maita pois? Sitä mitä on Hiekkahaavan jälkeen ensimmäinen sinne. Sähköpylväitä 1, 2, 3 kappaletta, niin toisen ja kolmannen pylvään puoliväli. Siinä. Siitä mistä ne on mennyt. Siitä just. Siitä. Yksi mies. Se on hyvä paikka. Riippuu ihan siitä, että jaksako mä sinne asti kävin. Se on kaukaa. On mulla onneksi adjutantti mukana, joka kantaa reppu. On sulla mönkiä, mitä Sarjassamme Punaiset hatut ja nenät esitämme seikkailukertomuksen Hirven metsästys. Arvoisa maatalouskosmetologi, olkaa niin ystävällinen ja käynnistäkää traktorinne. Toksia. Ei lähde käyntiin. No, antakaa nyt sitten koneelle vaikka pieni ryyppy. Täh? Antakaa koneelle vaikka pieni ryyppy. Eihän tässä ole itekään saanut mitään ryyppyjä. No, yrittäkää nyt edes käynnistää. Kas traktorilla farmari nyt ajaa pellollaan. Ja yski ajopelit, nyt me sitä kuunnellaan. Talon poika työtään tekee mielin iloisin. Ja kultaa sä teet auringon kauniisti traktorin. Finski traktor, para traktor. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Ja kultaa sä teet auringon kauniisti traktorin. Nyt torvet soivat metsässä on ajo alkanut. Ja pellon laitaan hirvijahti on jo saapunut. Hyvä pojat, hyvä. Metsästä ja joukko korvesta kun esiin käy. Täystetään tarkoin, eikö ristaa missään näy? No mitäs toinen? Ei. Hirvi vai ei? Parikymmenen. Hirvi vai ei? Tuotaan vaan sitä vähän. Käännä se te. Täystetään tarkoin, eikö ristaa missään näy? Hei, tuolla menee joku! Katospa tonne päin, mä tähtään sinne! Tuolla noin! No elä nyt, kato, sehän on linja-auto. Oho, olipas hyvä kun sanoit. Anne mä sanoin, että traktorilla farmarit siellä ajaa pellollaan. Ja metsän laidasta nyt myöskin hänet huomataan. Ahaa! Aseet nousee poskelle ja käsky kajahtaa. Tulta täysi laidalta tuol hirvi tallustaa. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei?
Mutta täysi laidalta tuol hirvi tallustaa. Mitkä sil on jalassa, jalassa, jalassa? Kumisaappaatessa nyt nää jätkä. Ja reppu hirvellä, katos me tähtää reppuun. No elä nyt tähtä, siellä saattaa olla terä. Nyt meni yksi jo risaks. Noin. Kun nikkeliä traktorin nyt kylkeen rapisee. Niin talon poikan ratissa vain tovin vapisee. Ei. Ja sitten sarkaa pitkin juoksee pakoon pinkaisten Olipas jätkä kiinni. Luodit tulee takaa mennessänsä pinkaisten. Luodit tulee takaa mennessänsä pinkaisten. Älkää ampuko jätkä rauhoitettu eläin. Turma kiinni hirvi! Ai. Ja metsämiehet riemuitsevat saalissaakin siis. Mut eräs silti noituu, että johan nyt on hiihti. Nääs onhan saalis tosin iso sekä kopea. Mutta kun sen vasa oli liian nopea. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei? Mutta kun sen vasa oli liian nopea. Apua! Apua! Onko se yleismitta auto? Ei oo. Ihan tiukalla. Tuo toista heitä peräpää. Ei kun molemmat viiään kerralla, jos tuolla on eri kanssa, että tää olisi tiekeessä. Eihän se ei saa varoituksia. Kyllä mönkiä. Hyvää vettä. Niin. No joo. Rääkän niin. Se on rääkän niin. Joo. Hiekahauta. Täällä puhutaan rääkän niemestä.